Käyn laittamassa saarnan puita. No et tule tänne kanikyl. Niin, niin. On niitä kyllä vittumaisia taatia. Kun... Jokuhan sillä puhuu, että jonkun setä on ollut. Kuollut siihen vatsa-aorta. Vatsa-aortan repeämissä, niin se on muuten, kun se on vittumainen homma, se vatsa-aorta nimittäin. Mutta mulla ei, kun se kipu tullut niin kuin kylykkeen. Ja vatsa-aortassa, kun minä luvin siitä, niin sehän löytyy monesti niin sattumalta sitten se vatsa-aorta pullistuma. Ja yleensä, kun se reppe, niin siinä vaiheessa alkaa se kova kipu. Mullahan on niin kuin koskenut kylykkeen monta päivää. Mutta se vatsa-aorta, kun se kova kipu tullut siinä vaiheessa, kun se reppe, ja sillä on jo myöhäistä, että paljonko siinä on se 90% johtaa kuolemaan. Niin aika pienet prosentit on selvitä siitä hommasta, että kun se on vissiin, kato kun se on tuo sydämestä lähtevä se pääverisuon, niin sen saattaa, niin männö räjähtä, niin se on siinä sitten. Suuri osa siinä vaiheessa se reppe, niin jos sitä ei ole pystytty todettu muuta ennen sitä, niin se pitäisi niinku todeta se vatsa-aorta pullistuma niin ennakko, että lääkäri löytää se, että jos se pitäisi reppeä, niin se on sitten vuotta goodbye, Suomessa sanottu. Mutta toivottavasti nyt ei mitään semmoista oisi. Mutta jos on oissi, että mulla repiäisi yhtäkkiä vai joku vatsa-aorta ja meikäläinen kuolisi. Tässä on sitten todistusaineisto, että lääkärit on tehnyt hoitovirheen. Sehän on sitten hoitovirhe niin sanotusti videolla. Meikäläinen on tutkittu tänne ja mitään ei todettu, niin silloinhan se olisi tapahtunut hoitovirhe. Kannattaa lääkäreitä olla oikeasti tarkkana, kun meikäläistä tutkii, kun ne päättyy aina videolle. Videolle, että todisteessa on sitten siellä, että tapahtuu virheitä. Ja kyllä niitä tapahtuu. Niitäkin tapahtuu. Aika paljonkin itse asiassa. Nyt jos tästä hoitovirheestä puhumaan, niin... No mikä vittu sinä nyt usein? Niin meikäläisen isälle on tehty hoitovirhe kanssa, että isäukollahan on tuo sepelvaltimotauti. Se on vanhan liiton metsurimiehiä ja 30 vuotta yli mulla on metsuri. Sitten isähän on ollut Volvo. Volvohan mulla on nyt, niin isähän oli silloin kun minä olin pikkunen, niin Volvon tehtävällä Ruotsissa töissä, niin silloin ne taas tehdään just sen puukosen, että siihen aikaan, niin olko 740 ollut ehkä, en muista, muistanko oikein, että 740 olisi ollut. Ja sekin on pitänyt aina koeajaamaan niitä uusia Volvoja, kun malleja on tullut. Mutta sitten oli niitä vanahoja. Meillekin on semmoinen vanha valakke, mikähän se olisiko, olisiko joku 240, en minä muista. Mutta joka tapauksessa, niin aika paljon se on niihin kanssa vehannut. Volvon tehtävä oli sillä. Olofström, sen niminen paikka Ruotsissa, niin semmoisen siellä oli ollut tuo Olvi. Volvon tehas. Niin, niin nyt kun kierrettiin tämä asia näin, niin isälle on tosiaan, kun se on sepelvaltimotauti, niin sillä on tehty yhden kerran ohitusleikkaus. Ja vähintään on 4 kertaa tehty pallolaajennus. Ohitusleikkaus olisi periaatteessa pitänyt korvata, niin korjata kaikki ongelmat. Aikasta lopullisesti kaikki hommat siitä. Niin. Lääkärille sattuikin semmoinen moka, että ne jätti ottaa liima-ainetta niin yhteen suonne, terveeseen suonne, joka tukkeutui pysyvästi. Eli se ohitusleikkauksen tulos on se, että tila on huono. Niin yksi suonne meni kokonaan, ja sitä ei pysty enää korjaamaan. Ei pysty enää aikaisemmin tekemään, kun se meni, kokonaan meni pilalle. Ja sen jälkeen joutui tekemään 4 pallolaajennusta, että rupesi homma toimimaan. Veret kiertämään. Niin. Eikä se sitä, minä en muista, saiko se 10 000
Saanko edes 10 000 euroa, niin se on aika pieni rahaa korvauksessa siitä, että sulla yksi suun tukossa sitten loppuelämä. Ja kai vähentää myös sitten mahdollisesti niitä elinvuosia. Niin tuota, kyllä niitä virheitä sattuu joka puolella. Että tuota, niin ei se aina ole kirkossa kuulutettua, että lääkärissä tehdään oikeita ratkaisuja ja näin. Ei voi ikinä tietää. Näin se vain menee. Mutta sepelvaltimotauti on myös salakavala kaveri, että itse en tiedä, että periytyykö se, että onko mulla vaarana. Voiva se olla, että mutta niin kuin isän veljillä sitten, niin niillä ei ole kellään, että vaarasta isällä, että se nyt on, että onko se periytyvä vai eikö se ole. Että tuota, isähän ei ole esimerkiksi ollut ikinä ylipainon, että niin kuin mulla tuossa, niin mullahan on rasva kerätty, että isä ukko on joskus koettanut jopa lihottua sillä itse, että syynyt puhasta voita ja niin rasvaisia ruokia kuin pystyy, mutta ei se liho. Se on aina ollut. Varmaan sitten se fyysinen metsurin työ, niin kulutus on niin järkyttävää ollut, mutta ei se ole lihonut, vaikka se on niin kuin koettanut. Se on vaan taas geenistä, että meikäläisen ei tarvi paljon, niin no kyllä, siihen nyt jos itse asiassa miettii tätä, että miten paino on noussut, niin ennen kuin urheili. Nyt sanoo, että kun lopetti sitten, urheilut rupesi vähenemään, meni naimisiin, blää. Otetaan nämä, heitetään nämä yli nyt. Mutta siihen meni 4 vuotta. Käytännössä, ennenhän minä söin tarkasti, oli kanafileet, riisit, kaikki mulla oli periaatteessa joka päivälle annokset. Kun yksin kun asuin, sehän on helppo annostella omat ruokailutottumukset, niin minähän oli niin tarkka, että mulla oli kaikki niin kuin joka päivälle annoskoot, kanafile, riisi. Minä söin varmaan 2 vuotta sitä samaa ruokaa, kanan, riisi. Ja ne oli niin tarkkoja ja, tuota, ja sitten urheilut siihen pieleen ja näin, mutta sen jälkeen, kun sitten kun se seurustelemana on sittenhän sitä käyvän treffillä, syvän pizzaa, blää, niin kuitenkin 4 vuotta. 4 vuotta on saanut niin kuin syödä mitä haluaa liikkumiset, että mitä on hyötyliikunta milloin missäkin kalassa. Näin, että semmoinen hyötyliikunta on, mutta 4 vuotta on kuitenkin saanut vettä, ruokaa ja paino on tullut takaisin. Paino on tullut semmoinen, nyt semmoinen 3-14 kiloa. 3-14 kiloa on sitä massaa tullut takaisin, että tuota, kyllä siinä niinku, mutta 4 vuotta siihen on saanut syy, että nyt jos miettis, että puottais pois tuas vaikka sen 10 kiloa, niin sitten sais taas 4 vuotta syyä, 4 vuotta sinä syyä, miten haluaa taas. Aika pitkä, aika paljon siihen loppuun sopi mättä, jos miettii mässätä ja syyä pizza ja rilliruokia ja kaikkea paskaa. Ei se niin nopeasti loppussa se paino tulee sitten, jos sitä rupeaa niin tarkemmin miettimään. Että näin. Mutta ruokavaliohan se, eihän se liikuntakaan, niin ruokavaliohan se olisi tärkeä, että se on se kaiken A ja O, jos haluaa niin painoita. Pitäisi kaikki paska jättää pois. Itsekin kun sulla olisi pizzoja ja sitten tuota pizzat hampurilaisaterioilla käyvä aina näin perheen kanssa enää, niin kyllä sitä paskaa tullaan veettyä tuosta luukusta alas, mutta jotain niin vaan ei nyt jaksa ruveta puottamaan. Joten se pitää olla siinäkin, kun sitä lähtee, se pitää vaan tulla, että nyt ei jaksa olla enää. Että nyt rupeaa niin kuin vaatteet kiristämään liikaa ja joku, siinä pitää tulla niin kuin se itse aha-elämässä, niin kuin se aikaisemminkin, kun minä olen puottanut itse asiassa 3 kertaa sen. 3 kertaa on puottanut, parhaimmillaan on sen 20 kiloa puottanut. Että tuota, sanoo, että minä aina puottanut sen 10 ja 20 kilon välissä on ollut, mitä on ottanut pois, mutta 3 kertaa on se tehnyt, mutta se pitää tulla itsestä lähteä, niin kuin se, että nyt.
että nyt jos ruppes vain puhuttamaan, että no minäpä ruppen nyt puhuttamaan, niin ei sitä tule hevon vittuakaan. Se pitää vaan tulla se, että nyt. Mutta ei ole vielä tullut. Ruoka on vienyt vielä voiton. Heisburgeri, ateriat ja kebabia. Mitäs muut? Rollsi-ateriat. Tuossa Kiuru on vähän hyvä rollsi. Kyllä ne on vaan. On se, ei silleen maha. Kyllä se niinku... Onhan roskaruoka vittu hyvä. Ei, silleen, ei sitä pääse yli eikä. Hyvähän makuusta. mutta miettii nyt, niin kun tässä alkaa 40 jo lähestymään, niin se on nyt minusta ihan sama, että onko sitä sitten 40 laiha vai läski. Onko maha vai ei. Oikeastaan ihan vitu sama. Että sittenhän se tapahtuu vasta, kun se rupeaa itseä häiristämään. Se painaa muuta. Siihen asti mennään näillä. Käydään rollsilla ja tehdään kalja oluttestejä ja näin. Mutta semmoista se elämä on. Mutta joo, ei mitään. Pitää kohta tuossa lähteä saarna ja katsotaan, tuleeko sitä mitään oluttestiä. Tuleeko tänään oluttestiä? Jotain. Jääköön arvoitus nyt. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneihin.